Meille tuli tämmönen vahingontekotehtävä, missä ilmoituksen mukaan niin oli linja-autopysäkki lyöty säpäleiksi. Ja siitä 3 tummiin pukeutunutta tekijää sitten poistunut paikalta. Ja 2:15 kuittaa. Ja ollaan täällä kohteessa. Kirvat sen suuntaan poistuneet, rikkoneet tosiaan jonkun auton ikkunan vielä sit matkalla tää sama nuorisosakki. Morjes. Näittekö nää pojat? Mä soittelin, ne meni äsken tästä läpi se jengi, mut mä en nähnyt sitten, kun mä odottelin teitä tuolta, niin tästä läpitte. Okei. Erikko tuossa äsken toi 2 henkilöauton puolella toinen Erikko niitten autoja. Ne hakka niin. Juu, ne on tehnyt vähän pahuuksia muuallakin. Me yritetään nyt tavoittaa. Mihin ne tästä jatko? Me ei nähty sitten tonne päin. Ilmeisesti etsiin päin, menikö korkkaan. Tuolla ne hei, tuolla noi. Aha, selvä, kiitoksia. Juu, 2:15 kuittaa. Nyt meillä on poikaset tuolla näköpiirissä, eli 2 kappaletta tommosia tummiin pukeutuvia. Tässä Iso-Sannan puistokadulla ollaan. Niin pojat, seis. Ja Suomi hoppari mies pysähtyy kans. Tänne ja sinä tulet sieltä kans. Hyviä. Sinä, tule tänne. Ja käsi alas. Ota kädet alas. Onks jotain terävää? Tuu sinä tänne kans. Mistäs pojat on tulossa? Passionista. No niin. Mitäs mahdoitte matkalla touhuta? Mitään käveltiin ihan normaalisti ja niin edelleen. Oltiin kävässä porkkaa. Niin joo. Ja... joo, mitään ei tehty niin, pahuuksia. Joo. Eikö? Tule sä sitten ainakin tänne. Sä tulet sitten ihan ensimmäiseksi. Tietenkään kukaan heistä ei ymmärtänyt, että mistä on kyse. Tämmönen perus, että enhän minä mitään ole tehnyt. Eli melkoisen kehno asenne lähtee meidän kanssa niin alun alkaenkaan liikkeelle. Meillä oli kuitenkin aika vahva näyttö siitä, että nämä oli ne 3 tekijää. Ja... niin, selitäpäs vähän nyt, hei, mitä te olette touhannut? Mä oon tehnyt yhtään mitään. Älä nyt viitti, hei. Mitä sä nyt siinä saat tiedä yhtään mitään? Mä tiedä tasatarkkaa jotain. No. Elikkä mitä matka-aikaan sattunut? Kävelin porkkaan päin ja olin mennyt sidippariin, koska minua vituttaa. Mitäs sillä pussipysäkin katoksella tapahtui? Selvä. Pistä se tupakki pois, niin mennään selvittelemään. Täytyy näyttää varmaan noille tyypeille. Joo, nyt mä kans. Sinne sitten. Tuli tosiaan toinen partio kuljetti tämän yhden laitokselle ja me otettiin sitten 2 näistä kyytiä ja lähdettiin niitä vaurioita tarkistelemaan ja tavattiin nämä henkilöautojen molemmissa oli omistaja, tai toisessa oli omistaja ja toisessa oli omistajan mies paikalla. Ja... joo, osaatko sanoa tuntomerkkejä siitä, mitä sä näet siinä silloin? Tummat asut on, en osannut, se on sen verran kaukana oli tossa. Että... hauskaampi, te on monella tämmöistä. No niin, ei mitään, hei, parempaa ehtoa jatkoa. Joo, morjes. Siitä otettiin tiedot ylös ja kuvattiin ja sitten mentiin linja-autopysäkille ja kuvattiin sen vauriot. Ja sitten siinä kun istuin takaisin autoon, kun olin ollut kuvaamassa niitä vaurioita, niin haistoin, että jahas, toisella on jäänyt tupakat haltuun. Että siellä poltetaan meidän auton takatilassa. Ja menin sitten sinne takaovelle ja avasin oven ja pyysin antaa tupakat ja tämä toinen lähti ihan henkseleistään irti. No, loppuu se. Sitten loppuu se. Räyhääminen siellä takaluukussa. Ymmärräksä? Sä oot nyt poliisin kanssa tekemisissä. Tommonen peli ei käy laatuun. Ymmärrätkö? Eikö mä oon vastaava laittaa? No en suosittelis ainakaan. Nouse siitä ylös sit. Noni, sit takaisin sinne. Hei, yksikin potkaisu. Ja sama kohtelu tulee sit sulle. Yksikin kerta, kun täältä kuuluu ääni, niin tiedät sit potkaisees. Voit rauhoittua. No tilanne päättyi sillä tavalla, että kaveri tosiaan laitettiin takaisin sinne maja-autoon ja laitoksella sitten asia vielä selviteltiin ja kaverit jäi meille sitten yöksi tonne poliisiasemalle ja asiasta tehtiin vielä rikosilmoitus ja ne valokuvat liitettiin siihen ilmoitukseen ja tutkijalle riitti sitten vähän pähkäiltävää.